Kiitos, kiitos. Vähän saadaan paljon jengiä. Tosiaan, ensimmäistä kertaa kun päästään Nirvanaan, ei jää viimeiseksi. Ainakaan niinku nää näkymin. Jumalauta, mä rikoinen nyt. Joo, hyvä. Hei, pääsanaa tänne. Noin. Sano sä Martti tähän väliin äkkiä jotain. Mä oon helvetin fiksu. Nyt tulee tosi hyvä biisi. Kertoo... Joo. Rumppalistalta varmaan. Se on vanha biisi, mut kohta uusi. Tää on aika lähellä, mutta tää kertoo meidän rumpalista hyvin. On se vähän Florida Man. Taas se biisi.